Kaljarista äsken näittekin, niin GoPro on Travel Kitti tällä kertaa unboxingissa. Eli 50 euroa maksava Travel Kitti GoProlle. Lähdetäänpä avaamaan pakettia. Näyttää siltä, että tää on Hero tai Hero, mikä tää nyt on, Hero-sarjalle oleva Travel Kitti. Katsotaan, kun lähdetään avaamaan. Saadaanko tässä auki? Hemmetti, kun pitää olla aina työkalu. Mä en ymmärrä vihaa, kun nää laittaa aina kiinni nää jollain. Jollain tota semmosella, että näitä ei saa ikinä normisti auki. Aina pitää olla jotain pistejä tai jotain. Mutta kumminkin. Joo. Joo, ja siellä lukeekin GoPro hienosti tuolla edessä. Avataanpas tämä, näytetään sisältö. Mitäs siellä on? Oi, oi, oi. Siellä on tommonen vaaras ja sitten näyttää olevan, onko tuo remmi. Joku suoja. Suojakotelo. Joo. Elikkä tämmönen kolmijalka, joo, tämmönen minimaalinen kolmi. No, tää on ihan hyvä varmaan. Tää on ihan hyvä. Hyvä kolmijalka. Sitten on tämmönen suoja. Kuminen suoja, missä on toi käsilenkki. Eli tämmönen paketti. Olikohan täällä Travel Kitissä jotain muuta vielä? Ei, joku tämmönen. Mutta ei tästä Travel Kitissä tosissaan. Travel Kitissä ei paljon tuu, eli tämähän nyt on matkailija. Tuossa toi käsilenkki ja sitten saat sen tuohon kolmijalkaan, että sä voit kuvata. Mutta tämmönen on GoPro Travel Kitti. Niin siinä meillä on Travel Kitti ja hemmetti, nyt on kuuma. Nyt täytyy taas laittaa vähän viilennystä, mutta ei muuta kuin tiistai tästä jatkuu ja katsellaan tossa, jos mä saisin illalla laitettua tulille tän. Muistakaa laittaa se kellokuva päälle sinne ja muistakaa Louhoskunkku Toni. Tilatkaa Louhoskunkku Toni -kanavaa ehdottomasti. Teitä tarvitaan, teitä tilaajia tarvitaan, teidän tilaajien tukea ne tarvitaan, mutta pidemmittä puheitta, näihin kuvia tunnetaan.